Moro kaikille, se olisi Soul Silver läpipelun vuoro. Sain tän Romin eilen toimimaan ilman, että tää freesailee, niin lähti heti toiminnan pari. Rupesin heti sen jälkeen nauhoittamaan ekaa jaksoa. Tässä on tää vakio. Professori selittää tavaraa ja näyttää aina jonkun sattumanvaraisen Pokemonin, tällä kertaa Marilyn. Ja sitten vakio, tyttö vai poika. Ei se osaa itse katsoa, että ollaanko me poika vai tyttö. Eikä äänestäkään tunnista. Ja laitetaan vakio rampee. Ja nyt se vielä oikein varmistaa tulas myö rampeja. Oletko valmiina Pokemon seikkailuja? Eeppisiä haasteita odottaa ja muuten mukavaa ja näin. Saavutan oman huoneeseen ja mennään alakertaan. Täällä odottaa äiti ja se antaa meille kaiken näköistä tavaraa ja sanoo, että se Lyra taisi olla sen tytön nimi. Se on sen niinku toisen päähahmon nimi. Tai pää- ja päähahmo, mutta joka tapauksessa niin se antaa meille bagi ja trainercardi ja talletusnappula, mikä, tiedä miten se nyt sit annetaan, ja optionsit. Saatiin tonne kätevästi tonne alaruudulle. Mun mielestä on mielettömän hyvin tässä laitettu nämä kaikki tuohon aseteltu, että voi käyttää mekin koko ajan pelkästään stylusta, että pelkästään itse täällä ukolla liikkumiseen tarvii käyttää vaan näitä nuolinäppäimiä DSL. Että muuten voi käyttää hyvin tätä stylusta pelkästään. Tai hietä tietokoneella. Ja jostain kumman syystä se Lyran Maril hyppi tuossa jotain ihmeellistä. Ja jos ette huomata, niin tuolla näkyy tommonen kummallinen punahiuksinen kaveri tuolla ikkunassa. Ikkunan vieressä siis. Ja nyt Elmi selittää, mitä on Pokemonit ja miten pokepallot toimii ja tällaista näin. Ja bla bla bla. Tällaista jotain perusvakiosettia. Että sieltä kuuluu puhelimen ääni ja se saakin sähköpostin. En tiedä miten kyseinen tapahtui. Ja itse sai sähköpostia Mr. Pokemonilta ja pyysi käymään siellä sen mestoilla, mutta Elmi on niin laiska, ettei se jaksa lähteä, vaan se lähettää minut sinne. Ja nyt pitää valkata Pokemoni. Ja nyt kun ekas läpipelus oli ruohopokemoni, seuraavassa oli vesipokemoni, ja se on sitten tulipokemoni. Jatketaan myös saman kaltaista linjaa näiden nimien kanssa. Me ollaan ollut semmoinen kaksiosainen nimi, ja laitetaan tällekin nyt. Ekaan oli lihakilpi ja sitten on vesitorni ja nyt on tulivuori. Tää on niinku eeppistä. Tai mitä se eeppistä tossa nyt oli, en tiiä. Käydään vielä haastelemassa Elmille, sanoo, että milläs tuntuu, kun Pokemonit kävelee tossa vieressä ja sanoo, että tuolla tietokoneella voi hiilata. Ja nyt pitää lähteä sinne Mr. Pokemonin luokse. Katsotaas, mitä tää siinä fiilistelee tässä. Sanoi, että taisin lukea, että tuijottaa minua. Ja saatiin tällään yksilö, jolla on special attack boostittu ja speedi miinustettu. Joten ei haittaa ollenkaan. Kaikki in-gamein Pokemonit on aika hitaita ja special attack on tämän paras arvon muutenkin. Nyt saatiin tällä 6 kappaletta potioneen. Ja sanoi, että käytä niitä rutkasti, mutta ei meidän tarvi hirveästi käyttää. Ainakaan alussa. Ja nyt tää Lyra taas täällä hyppi jotain ihan ihmeellistä Marilinkaan. Joo, oli se Lyra. Minkähän takia mä sen tolleen äänän? En tiedä. Lyraa. Joo. Olkoon ihan mikä vaan, niin se sanoo vaan, että onpas sulla jännä Pokemonia. Me käymään äiskän luona. No. Totellaan naista sokeasti ja lähdetään käymään täällä. Ja nyt sanotaan, että lähdetään tämmöselle mielettömälle uhkarohkealle matkalle, josta ei selviydy hengissä, ja äiti vaan sanoi, että okei, asia selvä, ja antaa meille puhelimen. Tai Pokegearhan on se nimi tässä. Itse oikein vielä kysyä, että osaat kai sinä käyttää sitä. Laitetaan, että kyllä osaan, niin se selittää joka tapauksessa, miten sitä käytetään. Että niin kuin se äsken sanoi just, että se ei ole mikään uusi puhelin, vaan että se on tullut korjauksesta. Elikkä jos mä osaisin käyttää sitä ennen korjaustakin, niin ehkä mä osaan sen käyttää korjauksen jälkeenkin, et ei voi. Eikä sitä, normi Nintendo. Ja nytten Elmi
se näköjään jollain tavalla stalkkaa tuolla, nimittäin me vasta just saatiin puhelin. Niin nyt se tulee antaa meille sen oman numeron. Tää on jotain ihan ihmeellistä. Elmi tuolla stalkkailee meidän äitiä täällä. Uskomatonta. Ensimmäinen route. 29. Tää on ihan hauska musiikki. Ja aika paljon ruohoa, ei oo yhtään kouluttajia. Ja pitäis olla parikkaammat löydetään. Ja käy joku ihan mieletön säkä, niin meille tulee tosi vähän täältä villei pokemonei. Tai sille, että mä halusin vaan päästä niin nopeasti tonne seuraavaan kaupunkiin. Törmäillään vielä vähän kauan puuhun. Ja täältä löytyy potioni. Suurin osa näistä kamoista salus onkin just potioneja, mitä täältä löytää. Ja nyt tulee eka taistelu koko pelissä. Kaksitasoin huut-huutti. Tuo on ihan hauska lentoja. Olikohan nyt normaal tyypin? En mä ole ihan varma. Joka tapauksessa tommoinen aika perus lentopokemoni, joka on vaan siitä erikoinen, että sillä on special attack. Attackia parempi, kun kaikilla muilla linnuilla on aina attack parempi. Et jos haluaa käyttää psyhikkiä ja air slashia ja tällaista, niin ottaa ton. Mutta mä kun pelasin sen japanilaisen version läpi ja mä otin ton huut-huutin, niin mun täytyy ennen liigaa ottaa se pois tiimistä ja mä korvasin sen tällä Dodriolla, koska kun mä opetin tolle flyin, niin eihän se fly tee mitään, jos sillä on hyvä special attack ja huono attack. Niin sillä on niinku ihan turha isku siinä, niin mä opetin sille sit, tai siis vaihon Pokemonin. Ja seuraava ruoho, ja tuolla löytyy Perry. Ja sieltä tuli kaksi Pokemonia, mä leikkasin ne pois, kun ne oli kans huut-huuttei. Pelahin tätä illalla, niin täältä löytyy oikeastaan pelkästään huut-huutteja. Ja ton Perryn saa vasta myöhemmin, tai tän jakson aikana vähän myöhemmin. Ja nyt toi pappa heti päättelee, että me ollaan uusi kouluttaja. Ja se lähtee pinkoon tonne, että se alkoi esitellä meidät tän kaupungin. Ja se sanoi, että ai niin, sinulla ei olekaan juoksukenkiä, että et voi juosta. Että sekö se päättää, että mä en saa juosta, jos mulla on juoksukenkiä tai jotain. Ihme touhu. No siinä on Pokemartti ja Pokecenteri. Ja siellä on Route 30, jossa on kuulema kouluttajia, Epsimatseja ja se Mr. Pokemon. Ja nyt tulee tämmönen hyvä huomio. Tässä on meri, tai järvi. En olisi varmaan huomannut muuten, että olisi muistuttanut. Ja tässä on papan talo. Ja antaa meille sit lopuksi running shoes, että sanoo vielä oikein, että nämä ei ollut ne, mitkä se oli. Ne jotain sen käytettyjä vanhoja, vaan antoi ihan niin uudet. Eli piti vaan puoli minuuttia kuunnella tommoset yksinäistä pappaa, kun se halusi selittää, jos me saatiin ilmaiset kengät, että ei paha hyöty hintalaatusuhde. Tän näköinen on Pokecenteri. Tossa näkyykin, että siinä on kahdet rappuset tonne ylös ja yhdet alas. Tuon ylhäällä voi tehdä niitä kaikki, jos haluaa kavereitten kanssa vaihtaa niinku samassa huoneessa. Ja jos haluaa netin kautta vaihtaa, niin se on sit toi alakerta. Ja lähdetään sit suoraan pinkoon tänne. Ja se yksinään pappa haluaa vielä vähän huomioon. Se sanoi, että se unohti antaa kartan meille. Tai tässä se ei ole niinku, ihan niinku materiaalinen kartta, vaan se meni tonne Pokegearin, semmoinen navigaattori enemmänkin. Jatketaan matkaa. Ja sieltä tulee heti Rattata. Joo. Kolme tasoa Rattata. Normaali tyyppiä. Tai normaali tyyppiä. Ihan miten vaan. En mä osaa ikinä sanoa, että Suomessa aina tulee sanottu enkuks. Mutta eikä se mitään väliä. Se lähtee parista taklesta. Täällä alussa löytyy aika vähänlaiset kaikki Pokemoneja, että täytyy mennä vähän pitemmälle, jos haluaa ruveta nappaa jotain siistiä. Ja käärittiin hyvät expat sieltä ja nyt täältä tuli toinen Rattata, joka teki meille jotain ihan ihmeellisiä kritikaaleja ja tällaisia, niin päästään demonstroimaan, miten käytetään potion. Noin. Olipas ihmeellinen. Ja saatiin heti uusi potioni. Niin jos se siellä se professorin apulainen antoi 5 potionia, koska meillä oli äsken just sen verran, että siitä laskemalla voi päätellä. Ja tää kaveri sanoi, että yleensä tänne tulee porukka aina ihmettelemään, että onko hän herra Pokemon, eli Mr. Pokemon, ja ei se oo, se on joku marjamies. Se antaa meille tuollaisen korin, mihin me voidaan kerää noita aprikorneja, elikkä
jonkun sortin marjojahan nääkin on. Se pulpahtaa pois tuolta puusta ja se on tommoinen Cyndaquilin pääkokoinen marjo. No joo, ehkä ihan, mutta kuitenkin. Noilla aprikorneilla pystyy tässä pelissä, tai mä en tiedä muuta käyttöä niille, kuin että niillä pystyy tekemään pokepalloja Atsalea Townissa. Tai yksi kaveri tekee niistä. Ja siinä tuli yksi villi Pokemoni. Ja tää jakso alkaa sulle tässä. Napataan vielä Pink Aprikorni. Ja ensi jaksossa mennään tuonne Pokemon kaverin puheille. Nähdään jaksossa 2. Moro!